taas kaikki. Mä oon Benjala-K-21 ja tää on 25 € spesiaali. Minä vedän pariin. Ja siis tultiin tänne ja tää on ihan sikaisu. Mä autan. Eli näytän teille ihan eteisen. Tällainen. Tuon kaappi. Siellä on kaappi. Täällä on tämmönen kylppäri, jossa on kylpyamme. Joo. Tässä on yksi tällainen leveä iso sänky. Toinen sänky. Eikä täällä sitten mitään muuta oo. Ja iso telkka. Joo. Eli siis mä otin siis ihan maailman parasta ruokaa. Me tultiin Raksin syömään. Käytiin ekaksi normaalissa ja jo tällainen ruoka ja sprite. Tässä on mun siskon ruoka. No tässä on mun siskon ruoka. Me otettiin jätskiä. Me käytiin tuolla syömässä ja nyt me ollaan matkalla johonkin kauppaan. Joo, mennään yläkyrtaan. Etsii jotain. Me siis lähdetään nyt tonne S-Markettiin ja siitä sitten hotellille. Me tultiin siis nyt tänne hotelliin takas. Häh? Ei mitään jää. Mä otan mennä kylpyyn. Me se ehkä saunaan. Mä siis nyt näytän mitä mä ostin. Eli mä ostin tällainen. Mikä tää on? Joku Conair. Tällainen hajuveden jalkapallo. Sitten Strawberry Watermelon Primin ja Skitleseitä. Ja joo. Me katsotaan IFK Kärpät peliä. Mä tulin tuolta kylpyammeesta ja mä nopea avaan tän. Mä avaan tän miten tän saa auki tossa. Tää on aika painava. Joo. Tähän siis sitten tulee. Ja me katsotaan vielä sitä jääkiekkopeliä. Mä syön nyt Skitlessä ja vois... Mitä? Ai niin, täällä on vähän muutakin suklaata. Toi mainos. Sitten jossain kohtaa me maistetaan Harry Potterista näitä karkkeja. Ja täällä on kaikkea tällä. Täällä on vihreä omena. Mä aion nyt syödä näitä karkkeja. Laitan silmätkin. Otan tästä jonkun. Mikä? Ei. Ui! Mä sain vesimelonin. Watermelon. Todella haakaa. Muista uudet HK-pizzat. HK. Intohimoinen maku. Filipiinas. Herkullisia rapeita keksejä dipattuna aitoon suklaaseen. Nyt jenni kokoon. Filipiinas. Oot's messis? Osta Filipiinas-pakkaus ja voita matka Barcelonaan ja muita valintoja osallistumalla rulettiin. Oikeesti. Pekostron B12 vahva on monipuolinen B12 vitamiinivalmis. Tuota on aika hyvä. Myös D-vitamiini. Vesimeloni. Kotimainen Pekostron B12 vahva muistin, hermoston, vastustuskyvyn ja jaksamisen tueksi. Kaikki sarjoitteet nyt kampanjatarjouksessa -15%. Apteekista. Sitten mä voisin ottaa toisen.
Se, isi, kato. Mä sain tänne. Lilli. Ei tarvitse tietää ihan jokaista karttia, minkä se syö. Sun ei tarvitse kommentoida jokaista. Joo, mutta Lilli, kato. Mä syön tän. Vaan ihan... Tää on Black Pepper-pippuri. Mä otan roskiksen tähän maailmaan. Suoraan Pohjolan ammattimaisemmista. Kirjattuna herkulliseen suomalaiseen kieleen. Mua pelottaa liikaa. Classic. Löydä seikkailusi. Katteleksä Lili jotain ohjelmaa? Todetaan yli 5200 uutta eturauhassyöpätapausta ja noin 175 maassamme työskentelee syöpätutkijoiden ykkösketju. Lahjoita miesten syöpien tutkimukselle osoitteessa syöpäsäätiö.fi tai mobile-peillä numeroon 90609. Elämä on yhtä taistelua, jos et pysty hengittämään. Onneksi Otrivin Menthol avaa tukkoisen muutamassa minuutissa ja auttaa sinua hengittämään paremmin aina 10 tunnin ajan. Se oli ihan sitä sellainen. Paremmin päivästä ja yöstä. Hengiä helpommin Otrivilla. Me katsotaan nyt elokuvaa ja sit sen elokuvan jälkeen me kai aletaan nukkuun. Sitten nähdään huomenna. Mä heräsin ja kävin tuolla Kylpyammeessa 3 aamupalalle ja sit Superparkkiin. No, nopea. Sipsi. Aika vahva haju. Entäs? No. No. Mä oon tyhjys. Kello kun 9. Puoli 10 varmaan. Ja siis... Mä vahingossa sanoin siinä alussa, että me ollaan menossa tonne Superparkkiin ekaksi. Ollaan menossa Vantaan Superparkkiin ja sen jälkeen Helsingin hotelliin. Mut sit niinku me ekaksi mietittiin, että pitäisikö mennä ekaksi Superparkkiin. Meillä olisi ollut vaan 3 tuntia aikaa, mutta mennään siis tänään Superparkkiin. Eli eilen me vaan käveltiin kaupoissa ja kaikkia. Tänään me mennään Superparkkiin. Me ollaan menossa tonne alemman kerroksen aulaan syömään. Joo. Otettiin ruokaa. Ja sitten vettä. Ruoan jälkeen me ollaan menossa takaisin hotellihuoneeseen, josta me lähdetään sitten Vantaalle. Otin siis pekonia, nakkia ja sä teet nuteloita ja leipää. Hyvä. Eli tää video alkaisi olla tässä. Kiitos, että oot kattonut. Kiitoksia, että jos te ootte kattonut tätä videoa, laittakaa like. Kommentoikaa mitä muuta haluatte. Ja mut siis mä vaivan mun nimen Beni_K _21. Niin.